En palo kestä monta hetkeä. Ratkaisee tämän ottelun lopputuloksen. Arvoisa yleisö, kutsun kehään miehen, jota ei tarvitse esitellä. Kysymys kuuluu, onko hän matkalla kohti maailmanmestaruusottelua? Tämän aamun pommituksessa vain 136,3 kiloa. Liki 5,7 kiloa kevyempänä kuin lähtiessään Helsingistä Kuopioon. Se kertoo teille jotain. 192-senttinen Toni Viikinki Halmeen, ja siellä hän tulee. Tupakkatauon aika. Jännittäkää kanssamme ennen ensimmäisen erän alkua. Se on pisin tauko, mitä tässä ottelussa nähdään. Ikimuistoinen, ainutkertainen tilaisuus on täällä Kuopion Järvessä. Ikimuistoinen, ainutkertainen tilaisuus on täällä Kuopion jäähallissa alkamassa. Kovempana kuin koskaan! Ensimmäinen erä, round
nimiä. Kyllä, kaikki jakavat nimikirjoituksia. Tonilla on puheenvuoro. Niin sulta haamaa jo olemassa, että täällä on nimikirjoitusta. Kiitoksia kuoppilaiselle ja nyt voisi jututtaa taas vähän vahvasti tulipaloja. Matkana tulee. Kiitoksia. Arvoisa yleisö, 35 markkaa ja roseessa jatkuvat karnevaalit tänä iltana. Kaikki esiintyjät ovat paikalla. Hyvä öljylämmitti ja öljysäiliöt puhdistaa, tarkistaa ja kunnostaa säiliömestari Tuuli Joensuusta tämänkin matsin jälkeen, joten antaa palaa kuten palomies. Jari Markkanen asian ilmaisee. Ja mukana menossa vahvasti suomalainen Hartwall. Ja Jari sanoo teille muutaman hauskan sanan. Joo, kiitoksia arvoisa yleisö. Erittäin kiva 7 vuoden jälkeen olla kehässä ja ilman painetta. Ilman teitä tämä ei onnistunut. Kiitos tukijat, kiitos yleisö. Jatketaan Ravintola Rosessa Boksinään illalla. Tervetuloa. Kiitoksia ja tämänkin tilaisuuden järjesti teille Champion Maker. Oikeaan alakoukkuun näytösottelun 3. erässä. Tuloksena oli 17 tikkiä Halmeen vasempaan silmäkulmaan. Kuopiolainen Markkanen piti ennen ottelua 7 vuoden tauon 2 poliisien ja palomiesten maailmanmestaruuden jälkeen. Nyt hän halusi näyttää, että taito ratkaisee nyrkkeilyssä, eikä pelkästään massa ja voima. Lähdin puoli vuotta sitten tähän hommaan, että jos mä Halmeen kukistan ja teen niin sun nyrkkeilyiden voittoja. Nyt se tuli. Minkälaisia terveisiä sinulla on Tonille tuon voiton jälkeen? Sitä, että en olisi uskonut, että Toni on noin kova kaveri. Että hänellä on silmää ja hänellä on sitä massaa sun muuta vastaavaa. Että vielä kun saa taitoa, niin se on kova luutela. Toni, onko tämä showtava urheilu? Mun mielestä pitää olla kumpaakin, että siksi kun jos mennään kehään, niin mulla on täysin show päällä, mä uskon itteeni, mä uskon mitä mä teen, mihin mä osaan. Mutta kun kello soi, niin se on täyttä urheilua, täyttä hallittua väkivaltaa, brutaalia kostoa, mitä haluaa kostaa ihmisestään tai muille, että mitä patoutumia on, että mitä ongelmia mulla on muussa elämässä, mä tuonne kehään ja päästän ne irti siellä. Niin. Mun mielestä kaikki pitäisi seurata tätä samaa esimerkkiä ja viedä kaikki muut ongelmansa salille tai muihin instansseihin, eikä hakkaa muijansa himassa. Mitenkä sä totesit tuossa eilen, että olet brutaali teloittaja, kun Markkanen tulee vastaan? Kyllä, mä oon ollut brutaali teloittaja tähän asti myöskin, niin miksi se siihen mihinkään muuttuisi, mutta sanotaan Markkasta sen verran, että se on haukkunut taas väärää puuta ja tää puu kun kaatuu päälle, niin kaveri pökertyy. Mitenkä tässä nyrkkeilyssä, niin kuinka paljon siinä on etua siitä, että sulla on myös ammattilaispainija ura takana? Uskomattoman hyvä kysymys. Kuka sitä hiffon ennemmin, että muut kun nämä pellet tulee tuonne kehään ja hyppimään, niin amatöörinyrkkejä on ottanut ehkä 17-50 hengen edessä matseja, mutta kun mä oon ammattipainija ollut nyt 8 vuotta, niin toi kehä on mun koti, niin mulla on 300 matsia ollut vuodessa viimeisten 4 vuoden aikana, ja mä oon paininut 65 000 ihmisen edessä. Et se on mulle kato koti toi kehä, niin se on mulle niin suuri etu noihin muiden pavianeihin verrattuna, kun ne on käynyt siellä kehässä vaan silloin tällöin, mutta silloinkin vaan sukulaisten edessä. Se on myös toinen puoli kuin brutaali teloittaja. Sä olet herkkä siinä suhteessa ja haluat lasten hyväksi hyvän tekeväisyyttä harrastaa, kuten täällä Kuopiossa. Mistä johtuu tämä? Nyt on vähän vaan väärä aika kysyä sitä, koska mä en ole herkällä mielellä, koska mä en todella telottaa kaverin tuohon kehään niin, että se raavitaan sitä meisselillä pois. Mutta se on mun yksityinen puoli, se on se puoli, mikä mä oon. Ja mä silleen sitä edes halua mainostaa, koska mä teen sitä ihan hiljaisena omana tukijana ja enkä halukkaan sitä ihan virallisesti. Että tänäänkin mä omistan tämän matsin 11 Kuopion lastenklinikan syöpäpotilaalle, joka nyt sai tietää, että hänellä ei löytynyt luuydintä ja hän kuolee 2 vuoden kuluttua. Ja minä ja Aki Berg ja Olli Jokinen tehtiin niin, että me mennään marstaa itse tuonne sairaalaan antaa omat verikokeet ja katsotaan, jos meiltä löytyisi. Ja halusin saman tien tässä koko Suomen kanssa tekisi saman jutun. Se on niin pieni asia meiltä, mutta se on niille elämä.